Suomen naiset, onneksi olkoon, viesti hopeaa. Kiitos. Emilia Pikkarainen, kuinka viesti lähti käyntiin? Taisi olla aika hyvä startti. Oli kyllä reipas ja on tyytyväinen omaan osuuteen. Ihan upea fiilis. 25.09, onko se jopa ennätysvauhtia? No ainakin melkein 100 osien päähän. Et oli kyllä hyvä uinti. Lotta Nevalainen lähti siitä, kun tuulispäänä sitten kakkososuudelle. Miltä suinti tuntui finaalissa? Tosi hyvältä tuntui, että ei miettinyt mitään, että painu vaan menemään. Ja hyvältä tuntui sitten laittaa Laura seuraavaksi. Minkälainen fiilis tuo nyt on lähteä tuohon finaaliin? Oliko siinä yhtään perhosia vatsassa? No yllättävän vähän itse asiassa. Et ihan rennoin fiiliksi lähdettiin kaikki ja tsempattiin toisiimme. Et tosi hyvin meni. Laura Kurki, EM-mitali. Miltä maistuu? Tosi hyvältä. Oikeasti ihan loistavaa. Aamulla taisi olla pikkuisia vaikeuksia, mutta hyvittääkö tämä kaiken? Joo, totta kai. Siis mitali on aina hieno. Kyllä on niinku. Mitenkäs vaihto meni nyt sen? Hyvin meni, ainakin mun osalta. Kyllä mä katsoin muutenkin. Meni kyllä ihan nappia kaikille varmaan. Hanna-Maria Seppälä, upea ankkuriosuus. Miltä tuntui kisata tuossa tiukassa finaalissa? Ihan tosi mahtavalta, mutta ilmeisesti mä olin ainut tässä porukassa, kun jännitti kauheasti tätä kisaa. Mistäs tuollainen tuli? En tiedä, mun mielestä oli tosi mahtava fiilis se, että tiesi, että on mitalia mahdollisuus, se jännitti. Kiitoksia ja vielä kerran onnea. Kiitos.